oli ihan vitun huono idea. Ihan vitun huono idea. Laura tässä pohtii, että kannattaako vaatteet ja vesipullot laittaa samaan lokeroon, niin ei varmaan kannata näin kuin meidän tuuria ajatellen. Niin. Eli lähtö Sammakkotammelta. Heti ensimmäisenä pieneen virtaan. Lisää pelastaa sitten. Joo. I'm ready. Niin me siis tiedetään, että siellä on joku koivu. Joo, en mä tiedä missä se koivu on, tai onko se virrassa vai onko se chilleellä vai... Sitä tietoa mulle ei ole, mutta ehkä Keula meille sen kertoo. Kyllä se löytyy. Eli edessä on 2 laskulinjaa. Vasen vaikuttaa kivikkoiselta. Lähdettiin testaamaan oikeeta ja oikea nyt sitten on laskukelpoinen. Joten jatketaan etumelojan perässä. Vielä sieltä. Ai, tää on se, missä on koivu kaatunut. Okei, eli koivu ali pitää yrittää tähän ilmeisesti. Oi, Anne kaatu. Anne kaatu. Nyt on kyllä säätämistä. Ja Salla on siellä roikkuu puussa. Joo. No niin, me vaan. Kyllä, tosi hyvin. Toi on paha kohta, kun just... Oi! Ja sinne meni. Samaa. Pitäisikö tuohon jommankumman jäädä tuohon hengailee? Minäkin voin yrittää vettaa parkkiin siihen. Joo. Katsotaan, jos mä menen tonne alas kerralle kampsuja ja sitten miten pitkälle ne haluaa Suomesta mennä. Joo. Mä veikkaan, että ei ne kovin pitkällä oo. Ei varmaan ole, mutta jos toi faarsuu, että niillä on näköyhteistä, niin käyn sanomassa, että mikä on tilanne. Okay. Sä voit mennä sinne, niin mä täältä... Menen tonne alas ja mä katon turvaista. Joo. Ai, mennään taas tosi lähellä. Toi on hankala kohta kyllä. Joo. Oli tämmönen reissu. Joo, katsellaan nyt sitten mitenkä myö uijaa. Vai uijaa. Tässä nyt ei ole mitään kiirettä. Kannata pitää ainakaan. Kieli menee tosta. Kielen päässä on heti kivi. Siis tosi monta kiveä. Okei, no niin, kiville. Noin. Heti käännytään. Tää oli ihan vitun huono idea. Ihan vitun huono idea. Everything is totally okay. Ai, tässä on puu! Siinä oli puu. No se löytyi, joo.
Hyvä. No ei, nyt tuli metsin koskiuinnitkin tehty. Tää on kivaa. Vitu siistiä. Lai. Sieltä tulee seuraava. Nääpä tyrkkäpäkkiä. Nää me hakkee. Melä on ja... Hello! Voi hitto! Saisitteko te otettua minun paattini talteen? Oi, kun on kiviä! Minä en saa sitä. No, minun paatti on nyt tuolla. Siellä se on. No, se jatkaa vielä matkaa. Minä jatkan minun paattini mukana. Kapteeni ei jätä alusta. Hei varo, siinä on kiviä. Älä laske, jos ei oo pakko. Mene rantaan. No en mä tiedä, pääseks mä täältä mitenkään veks. Minä lähden kahtamaan, minnekä se Minna paatti jatkaa matkaa. Minun paatti hylkäsi minut. Oi ei, siellä se menee. Hei. Laura, me on harjoiteltu sitä liftaamista, niin saaks mä nyt sun kyydin? Lähdätkö sä ottaa paatinkin? Pysytään matalana, mennään rantaan. Puu voitti tämän kierroksen. Ai saatana. No, ei osaa kun lähteä. Tästä tuli nyt sitten maateitse vaellus. Lähetään ehtimään sitä paattia. Tää tekeekin ison mutkan. Tää tekee niinku 90 mutkan vasemmalle tää koski. Ai hitto, tää olisi ollut kyllä ihan hauska laskea. Olisi ollut pitkä. No siellähän se on. Keskellä ei yhtään mitään. Minun rakas hattarani. Koskipaattien aatelinen. Pitää toivoa, että Laura on teille kuvannut tämän kosken. Minä voin kuvata tämän teille näitä maita pitkin menneitä. Retkeilymaastona. En nyt välttämättä ehkä suosittelisi, ei ole semmosia autenttisia polkuja tiellä, mutta jos tämmöisessä rytteikö se tykkää liikkua, niin ehdottomasti. No menit sitten sinne. Sä taidattaa niin tarvita sitä turvaköyttä, mutta mun pitää nyt itteni parkkeerata ainakin tähän hetkeksi aikaa, että katsotaanhan mitä tämä homma tuo tullessa, että minun kajakki nyt ei tästä lähde huitelemaan, mutta jaa, tehdäänpäs tämmönen, pysyisköhän se tuossa. Saisinkaan minä, mihinkään puuhun minä saisin vaan. No tuo nyt ainakin köytettävää tuohon. Tuostahan tuli ihan semmonen seikkailu.
Nyt kun ei omaa mellaa hävitä ja kajakki parkkiin. Lähdetään jututtamaan, mutta on se aika... Se on siinä kohtuu tyylikäs. Lähdemme jatkamaan matkaa tuolta maateitse. Otetaan puhelin matkaa, vaikka soitellaan tuossa matkalla kavereille, että mitenkä siellä elämä menee. No niin. Semmonen seikka. Tarvii köyden. Se on tuolla keskellä jokkeen, niin meidän pitää sen köyden kanssa se pelastaa. Ai saatana. No miltä nyt tuntuu? Aivan vitu. Koskiuintiin. Nyt on neitsyys viety, neitsyys Joo, viety. saada parkkiin. Minä mietin, ei jumalista, se oli poikittain tuolla välillä. Ai sä tuuppasit sitä. Välillä. Ei kun minun piti jäädä parkkiin. Mä et, mitä minä teen sitten? Nyt se jatkuu matkaa. Hän on parkissa. Minun kajakkini on vapaa sielu. Hei, mutta minä käyn sanomassa muille. Jaahas, no niin. Nyt sitten arvon seuraajat. Olisiko ideoita? Laura, se jatko matkaa! Se jatko matkaa! Siellä se männö. Tämä on sitä kontenttia parhaimmillaan. Joo, tää yrittää lähteä juoksemaan, jos sen sais jossain kohti kiinni. No, hän jatkaa matkaa. Muuten suhteellisen pitkä koskiosuus. Hyvin menee. Hello! Ja taas mennään toiseen suuntaan. Se lähti Minnan kajakkiin jatkamaan matkaa ja herra jessus, mä oon rankkaa tämä koskelasku. Oho, ja sieltä ne muuten lipsuttaa alamäkkeen mennä ja täällä metästetään köysiä ja kajakkeja pitkin täältä maita ja mantuja. Katsotaan se vielä, kyllä minun ajokin on siellä parkissa. Taitaan tuo olla. Otellaanhan tuo Hannu tuohon ja tuumattaa. Ja siellä ollaan poikittain. No. No jotta hyvää päivää. Se on siellä. Nää jäi tähän parkkiin, kun se jäi siihen keskelle jokkeen se Minnan kajakki. No nyt te ootte siinä samassa. Koski actioni jatkuu. Katsotaan mihin myö tästä vielä. Mihin myö tästä. Se taas pysähtyi ilmeisesti. No, valittelin tuossa lähössä, että liikaa vaatetta päällä, että vaikka kuuma, niin viilensi. No nyt se onko se vastarannalla? Elää sanoo. Oho, meni puu ali. Siellä se on. Siellä se on. Onkohan minulla pysynyt tavarat kyyvissä? Mä jatkan matkaa. Mä luulen, että juomapullon minä ehkä on menettänyt. Se on musta. Mistä ei välttämättä kyllä
löyä, mutta onneksi mulla on 1,5 litraa lisää sitten tuolla pesässä. Joo, se on siellä. Nyt sitten... Jee! Oho, melaat on ainakin irronnut, ne pyörii tuolla, melaan puolikas. Siellä on minun melaat karannut. Pääsisinköhän mä toiselle puolelle jotenkin? Minun pitäisi yrittää, jatkakaa matkaa, minä yritän jotain kehitellä. Jos mä... Ai, sä menit sieltä! Ei! Voi ei! Hattara ja prinsessa siellä yhdessä. Mä nyt mietin, että hyppäänkö koskeen. Pääseksä rantaa? Tupsis. Susanna vedessä! Hande menee sieltä. Ei, aika kovaa meneekin. Oi. Minä oon vähän niinku väärällä puolella. Minä mietin, että uskallanko... On. Minä mietin, että uskallanko me yrittää uida sille puolelle. No minä menen tuonnemmas ja minä lähden uimaan. Minun melaa lilluu tuolla. Tämä on sitä seikkailua. Tulenko minä sinne? Joo. No eihän siinä sitten misis. Tuossa on oksa, siihen en kehtais lähteä. Kerenköhän mä, onko tässä riittävästi mahdollisuuksia? Oho, siinä oksia. Ja seikkailu jatkuu. Katsotaanhan mitä tästä vielä tulee. Jotain sankareita siellä uimassa. Kajakit on kumollaan. Katsotaan mistä sitä. Ollaanko itse uimassa vai mitenkä tästä selvittää. Kiviä nyt löytyy ainakin. Jaha. Kivi on ainakin lähellä jo tämä uinti. Joko kohta ja seuraava kivi jo kolokuttelua. Ja mistähän? Tää tämä on aikamoinen ujottelu köngäs on. Menisköhän se täältä. Ja tuossa kuohuvaa kivi, kuohua taikka on tämä kivi. Tapahtuu. Tässä on sitä yrittää tuonne Tuomaksen kaverit. Kerran perkele tuossa esille. Eikä ollut. Vähän oli suuria. Hellurei, minä tulen tänne parkkiin kaverit. Se Susanna on tuolla veessä kanssa ja sen kajakki seuraavana. Mitäs tässä on meillä meininki?
Minä yritän tulla minun kajakin luokse. Tästähän tuli seikkailu. Minun mellaa varmaan yrittää pelastaa, se on siellä. Tarvitko narua? Taittaahan tuo tulla. Suuri kiitos. Ja minun varamela on lähtenyt jonnekin. Se on tuolla lillu varamelan tuo yksi osa. Tuolla. Niin näkyy tuo punainen. Jep. Minäpäs menen hakemaan niin ja katsomaan mitä varusteita. Se on se toinen kanssa sit jossain. Minun varamela puolikassa jossain tuolla. Miten Tuomoksella menee? Ette ole vielä uinut? Joo. Nyt sinä annat väliin jo tämän valokeilla muillekin. Joo. Minäkin olin tuossa kivillä sen verran jumissa, että vähän vaikutti, että minäkin lähden uimariksi. Mutta... Niin on puolikas. Niin on. En mä jaksa vettä, kun se on täynnä vettä. Ai niin. Ota hannu tulee kaveri. Jos tää myös, että jos mä saisin sen toisen pää itselleni tähän, niin se oli se ajatus. Laura on kädet ylhäällä, hän antautui. Saat sieltä otettua tuosta käreestä kiinni. Joo. Kun se on täynnä vettä, niin me ei jaksa nostaa. Eikä tuolla ei Susanna? En tiedä yhtään, ei oo mitään. Susanna kaatu tässä. Minä kahtomaan. Mene vaan niin. Kannattaa mennä, joo. Työ pärjäätte tässä, niin minä menen kahtomaan mitenkä. Varo Tuomas, minä lähden tästä. Sitten lyö sinua hirveästi. No laula. Aha. Kivi löytyi siinä. Mene kahtomaan mitä ne muut siellä tekee. Onko sulla puhelin? On mulla puhelin, mitä tässä vastaamaan. Ei, mutta jos sä pääset rantautumaan jonnekin. No ihan rento asento sulla kyllä siinäkin on, että aika olisi semmonen kuvauksellinen siinä. Mä menen kahtomaan mitä täällä tapahtuu. Miten teillä menee? Eikö tää oo Susannan kajaka? Tää on Susanna, joo. Minna on tuolla, sen melat on ongittu. Ja... Jatkoko niin, Susanna? Susanna ja se oli Minnan, joka oli tuolla vielä kauempana. Missä Susanna? Tuolla puolella rantaa. Lähti menemään tuolle päästä. Joo, eli tässä varmaan... Minna vai Susanna? Joo. Onko teillä, te olette rantautunut jonnekin? Tuolla. Ja meillä on puolikas melat. Joo, no niin hyvä, se oli hukassa tuolta Minnalta. Joo, se on No meillä niin. tuolla. Mä mietin, pitäisiköhän minunkin tulla rantaa pitkin tosta kantaaksi. Tuosta vaan hankala lähtee. No on varmasti. Joo. Pääsetkö sinä sitten lähtemään? Yes. Pääsisinköhän mä tästä vai? Ui, ui. Nonni. Yes. Mä voin jäädä tähän, niin katon, että sinä pääset kanssa. Yes, eli tuolta välistä ilmeisesti. Yes. Näkyykö minun mellaa?
tavarat paitsi se juomapullo. Mut se ei haittaa. Se on... Niitä saa kaupasta lisää. Meloja on toisella puolella, niin meidän pitäisi saada se tonne. Missäs Laura on? Tää koskia laskee näin, niin täällä on vähän pehmeämpi kangas mennä eteenpäin. Tulkaa se kajakki näinkin. Vähän rankempi reissu, mutta tullohan tämä. Silleen tuli se meloja tällä. Lassi kyville. Eli 4/7 kaatu. Ai, koivu vei meitä kyllä. Voi saakeli, että nää on kyllä niin märkää. Ihan malta uilu. Sieltä se taas vittuilee. Hei, me voidaan auttaa. Nimenomaan Laura, tää voidaan hoitaa tää uintihomma, niin ei tarvitse. Ai niin, Minna. Mikä palkinnon saa, kun löytää juomapullo? Mustan juomapullo. Joko löytyi? Ei. Ei. Minne juomapullo? Näin ne valvoittiin tuota. Ne on tullut parkkiin oottamassa. Oi. Pitäis ruveta tekemään, että aina... No pulloni löytyy. En mä ajatellut, että se näin pitkälle on kerennyt. Mä ajattelin, että se on jonnekin tonne. Oi. Oi. Kiitos. Tämä on sinun. On, minuhan se on. Laura ei ole yhtään oppinut näistä puitten alituksista, että niiden alle ei kannata mennä. 4 on jo uinut puualituksen takia.